Tuolla menee tie. Tuolla näkyy ensimmäinen vuoren nyppylä. Melko kaukana kylläkin, mutta hitaasti ja varmasti sinne päin pitäisi lähteä. Tästä kuulee ja näkee vielä autot. Ja vois kääntyä. This is me, somewhere far north from the Arctic Circle, very confident to set my foot towards the forests and mountains. But let me take you back to the start and explain, how did I get there in the first place? On this nice sunny summer day, I got a great idea for an adventure. An adventure combining hitchhiking, hiking, rafting, and fishing. And it all sounded fun. So I went, as I call it, RAFITCHING. Just after a few minutes of waiting, I got a ride to Vaasa. Oh, what a great start for the journey. No niin, nyt päästiin Vaasaan, Vaasan ABClle. Koitetaan päästä Ouluun vielä tän illan aikana. Se olisi ihan jees. Ottakaa mut kyytiin! Wasn't as lucky as I had hoped with hitchhiking, so I decided to set up my tent and continue early in the morning. Huomenta. Matka jatkuu. Oravaisten nesteeltä kohti Oulua. The further north I got, it seemed to be easier and easier to get rides. Finally, I made it to Sweden, and there I met Mika, a fellow hitchhiker who was also on his way towards north. We decided to team up and hit the road together. Once arriving to Töre, a day full of great rides suddenly turned worse. We realized that no one was driving our direction through this small Swedish village. It felt like a dead end. Eventually, after an hour or two, we managed to get a ride from a Ukrainian couple who were hoping to get employed in berry picking business and thus driving north. Despite the rain, darkness, and lack of traffic,
we still gave a couple of tries for hitchhiking, but soon found ourselves squatting inside the close-by sauna building. After a 3-day hitchhiking effort, I was ready to start the second part of the journey. The plan was to spend a day hiking over the mountains to the point where the lake turns into a river. Thereafter, to inflate the kayak and to come down the rapids, making stops along the way. And finally, to return nice and safely to the road. Tästä kuulee ja näkee vielä autot. Niin vois kääntyä. Ei. Eteenpäin, ylöspäin. I was surprised by a small road that was leading towards the mountains and my final destination. But soon it was pretty clear that it wasn't the right path, and I had to change my direction. Reitti vähän hakusessa. Ihan tappaa. Saakeli. Hullua pusikkaa. Rampimista. Ja hyttysiä. Puskajumppa loppu. Päästä jatkaa tätä oikeata treiliä. Tuulenvire ja aurinko. Mitä muuta voi enää toivoa? Nyt aletaan nousee mäkeä ylöspäin. Heti kun tulee tuulisempi kohta, niin täytyy järkkellä ottaa vähän lepoa. Mutta ei tässä. Hyttystä syöttinä. Suurin yksittäinen ylämäki voitettu. Ja on mitäs muutakaan kuin eväs hetken paikka. Teepaita kuivuu tinkan päällä ja uskomattomat maisemat jatkuu. Näkymät on niinku laaksossa.
Oppas. Poronsarvi. Messi. Ois taas yks kahlureissu. Jes. Siellä alkaa tulemaan puita vastaan jo. Ja joki näkyy. Me ollaan tässä käveltykin. Puureja tuli vastaan ja seuraavaksi tästä vielä pari kilsaa, niin kengät pois vaan. Siellä se virtaa. Jes. Huhhuh. After 9 hours of walking, I finally made it to the upstreams of the river. Exhausted to death, but the river and the rain conformed with their sounds and brought memories from the past. Sadepäivä. Capture a sunset, Esses Capulet, maintaining the Romeo, called upon terror show, sunlight through trees please, blindness on its knees, blessings come in threes, bargains and guarantees. And how does this lady make me go crazy without even a sound around? Pari hyvää koskea tuli äsken laskettua ja nyt tästä on tommonen ihan hemmetin pitkä suora tyynialue. Eikä hirveästi edes tuule. Sitten se tulee jano. Tosta noin, kuppi auki. Vesi on heti saatavilla. Kalanpyynti hommissa. Täpläpaita. Most of my stuff got wet during the long rainy day. It was quite a relief to finally get inside the sleeping bag, eat some dinner, and get some sleep.
Kolmas aamu. Hyvin nukuttu yö. Ja seuraavaksi kohti alajuoksua. Siellä odottaa vesiputous. Sen verran kova toi koski, että ei tuossa mitään asiaa tällä meikän botskilla. Täytyy mennä rannan kautta. Hyttystä vähän häiritsee. Seuraavalle spotille siirrytään nyt. Tällainen paikka tälle illalle. Takana näkyy tämmöiset lumihuippuset kuoret. Koski kuohuvaa taustalla ja hyttystä lentelee veden yllä auringon valossa. Kyllä täällä on ihmisen hyvä olla. With a beautiful sunset view straight out of my tent entrance, it was an ideal camp place for the last evening at the river. Ei voi mitään, ei pääse. Täällä sitä taas ollaan, tiellä. Huhhuh. Aikamoinen retki. It was great to be back on the road. However, a part of me will always crave for the beauty, silence, and simplicity that draw people to these places. After all, that is what the life in the woods is all about.